Niin lähdetään käymään tätä lomakkeiden täyttämistä sitten vähän tarkemmin läpi. Ja mä ajattelin, että katsotaan ensin ihan lyhyt yleiskatsaus kaikkiin näihin lomakkeisiin ja sitten lähdetään käymään niitä erikseen yksityiskohtaisemmin. Eli tiedonkeruussa käytetään kolmea lomaketta ja niin kuin Outi äsken sanoi, niin ne varsinaiset lomakkeet on siis toimintayksikön lomake ja asukkaan lomake, mutta osastolista on tällainen vapaaehtoinen tiedonkeruun apuväline ja tuutte tässä tämän esityksen edetessä ehkä huomaamaan, että sen käyttö on todennäköisesti useimmille ihan suositeltavaa ja hyödyllistä. Toimintayksikön lomake koostuu 6 eri osa-alueesta, mennään niihin kohta tarkemmin, mutta toimintayksikön lomakkeet täytetään siis 1 per osallistuva yksikkö. Tämä vapaaehtoinen osastolista on sitten etusivulta tämän näköinen. Näytän nyt vaan nopeasti, tunnistatte mistä on kyse. Ja varsinainen tiedonkeruuosuus on sitten tämän näköinen lista. Ja muutama sananen nyt tähän kohtaan osastolistasta. Eli tämän on tosiaan tarkoitus nyt sitten helpottaa tämän ensin mainitun toimintayksikön lomakkeen täyttämistä. Ja käyttö on ihan täysin vapaaehtoista, että mikään ei estä täyttämästä näitä samoja tietoja suoraan siihen toimintayksikön lomakkeeseen. Mutta tätä ei tosiaan toimiteta THL, eikä sinne ECDClle, eikä sellaisenaan myöskään tallenneta sinne ohjelmaan, vaan säilytetään sitten toimintayksikössä. Ja jos toimintayksikössä on useampi osasto, niin jokaisesta osastosta täytetään sitten oma osastolista, minkä tiedot sitten kootaan lopulta yhteen sitten tähän toimintayksikön lomakkeeseen. Kolmas, eli asukkaan lomake. Tästä nyt tärkeä huomioitava seikka, eli asukkaan lomake täytetään ainoastaan niistä asukkaista, jotka tutkimuspäivänä saa vähintään yhtä systeemistä antibioottia ja tai asukkaalla on vähintään yksi aktiivinen hoitoon liittyvä infektio tutkimuspäivänä, eli ei täytetä siis kaikista asukkaista. Tämä on nyt ehkä tällainen helpottava tieto. Ja asukkaan lomake sisältyy sitten 3 osasta: asukkaan tiedot, antibioottitiedot ja hoitoon liittyvät infektion tiedot. Muutama sana yleisesti lomakkeiden täyttämisestä. Eli käsikirjahan on tässä sitten tukena. Osa on ehkä sitä ehtinyt jo selaillakin ja sieltä löytyy määritelmiä sitten näihin lomakkeiden kysymyksiin. Ja tärkeää on käyttää nimenomaan näitä määritelmiä sen takia, että kaikissa toimintayksiköissä tulkittaisiin ne kysymykset samalla tavalla, jotta saadaan vertailukelpoista aineistoa. Toimintayksikön lomakkeesta sellainen maininta, niin kuin Outikin taisi jo sanoa, että olisi suositeltava, että yksikön johto täyttää sen lomakkeen tai vähintään sitten osallistuu lomakkeen täyttämiseen. Koska tässä olisi nyt tällainen yleiskatsaus, niin sitten lähdetään käymään toimintayksikön lomaketta tarkemmin läpi. Ja mä sanon tässä kohtaa jo, että kysymyksiä taitaa olla laskentatavasta riippuen 50 ainakin erityyppisiä, niin me ei valitettavasti ihan jokaista ehitä tässä yksityiskohtaisesti, mutta me ollaan vähän ennakkoon mietitty, että mitkä on sellaisia huomionarvoisia asioita ja milloin tahansa saa sitten keskeyttää, jos haluaa johonkin sellaiseen kohtaan puuttua, mitä me ei olla ennakkoon tässä kaavailtu ja jälkikäteen toki sitten myös. Eli nyt näistä 6 osasta lähdetään A-osasta eli toimintayksikön yleistiedoista liikkeelle. Ensimmäisenä kysytään tutkimuspäivää, se lienee selvä asia. Toimintayksikön tutkimustunnus on tuossa korostettuna. Outi siitä jo mainitsikin, että ajateltiin, että niitä TOPI-koodeja käytettäisiin tässä kohtaa toimintayksikön tunnistamiseen, mutta tässä tallennusvaiheessa tulee sitten kyseeseen lisäksi tällainen nelinumeroinen juokseva taikka jokin muu numerointi, mihin me palataan sitten viimeistään ensi viikon torstain tallennusohjelma-webinaarissa tarkemmin. Sitä ei tarvitse nyt tässä kohtaa murehtia.
yksikön omistajuudesta kysymys ja onko ammatillista sairaanhoitaja-apua saatavilla ympäri vuorokauden? Kyllä, ei. No, sitten ensimmäinen tällainen varsinainen korostettava asia. Toimintayksikössä työskentelevien kokopäivätoimisten sairaanhoitajien yhteenlaskettu lukumäärä. Ja sama kysymys koskien hoitoapulaisten lukumäärää, niin palataan siihen kohta vähän tarkemmin. Ja asukaishuoneiden lukumäärä, yhden hengen huoneiden lukumäärä ja sitten vielä lisäksi ne yhden hengen huoneet, jossa on oma suihku ja WC, mutta ne lienee suhteellisen selkeitä kysymyksiä. Eli kokopäivätoimisten sairaanhoitajien lukumäärä. Tämä nyt on sellainen, mikä aiemman kokemuksen perusteella ehkä yleensä aiheuttaa lisäkysymyksiä. Eli tällä tarkoitetaan nyt sitten kaikkia työsuhteessa olevia sairaanhoitajia, ei ainoastaan niitä, jotka on työvuorossa silloin tutkimuspäivänä. Kaikkia sairaanhoitajia, riippumatta siitä, tekeekö sairaanhoitaja kliinistä vai hallinnollista työtä. Lisäksi myös määräaikaiset lasketaan, ei ainoastaan vakituisia. Eli jos on tällaisia pidempiaikaisia sijaisia, niin heidät sitten lasketaan myös mukaan. Yhdellä kokopäivätoimisella tarkoitetaan 100% työaikaa tekevää henkilöä. Ja samalla periaatteella sitten, jos on 250%, niin ne voidaan laskea yhdeksi ja niin edelleen. Muistaakseni 2 desimaalin tarkkuudella pystyy tähän ohjelmaan tallentamaan, mutta ei ehkä ihan niin pitkälle tarvi viedä sitä, mutta totta kai mahdollisimman tarkat lukemat. Palkattomia harjoittelujaksolla olevia sairaanhoitajaopiskelijoita ei lasketa tähän lukumäärään. Kokopäivätoimisten hoitoapulaisten lukumäärä, no kaikki samat säännöt kuin edellä, täsmää myös tähän. Ja tämä hoitoapulainen on nyt ehkä vähän tylsä suomennos, mutta kansainvälisestä tutkimusprotokollasta on kyse, niin se nyt oli ehkä parhaiten kattava tähän kohtaan, eli tarkoittaa kaikki muut hoitajat, paitsi sairaanhoitajat käytännössä, eli lähihoitajat, perushoitajat, hoitoavustajat, voi olla jotain muitakin nimikkeitä, jotka osallistuu yleisesti sitten asukkaan päivittäiseen perushoitoon. Niin, että hoitoavustajalla kun tarkoitetaan myös kouluttamattomia, esimerkiksi työllistettyjä ihmisiä, jotka on siellä tekemisissä. Jos on kyseessä hoitotyötä palkattu tekemään henkilö, niin kyllä silloin lasketaan. Joo. Ei, kouluttamaton voi tehdä varsinaista hoitotyötä. Se tekee hoitotyötä avustavaa työtä. Niin, päivittäistä. Käyttää kenties ulkona ihmistä, vie jonnekin ryhmään sen tai jotakin muuta. Niin. Eli tämä pitää määritellä kyllä selkeämmin. Mä kyllä tulkitsin, että ne otetaan periaatteessa mukaan, kun tässä ihan erikseen kysytään sitten kun sairaanhoitajat. Ja sitten tosiaan nämä on nyt ne muut hoitoa hoivaa antavat. Et kun siinä on se tosiaan se tämä hoivapuoli ja tämä tosiaan tämä ammatillinen sairaanhoitaja puoli kysytään ne erikseen. Et katsoisin, että tässä oli vain tämä, jotka ei saa palkkaa tai vapaaehtoiset ihmiset, niin kyllähän jos nyt tosiaan palkkaa saa, niin lasketaan siihen kiintiön mukaan. Niin. Mutta toisaalta myöskin sairaanhoitaja opiskelija, joka on sijaisena ja saa palkkaa, niin hän on sairaanhoitaja tässä tutkimuksessa, että ei se tavallaan vaadi sitä, eikö niin, että palkattomat harjoittelijat ei tule mukaan laskuihin, mutta sitten jos saa palkkaa, niin opiskelijoita ei periaatteessa lasketa. Mutta jos ne on sijaisena määräyskirjalla, niin kyllähän ne silloin periaatteessa lasketaan, jos ne on siinä, ei ollenkaan. No niin. Anteeksi, en puutu tähän.
Tässä on hieman eri toimintatapa kuin akuuttihoitotyö, niin. Akuuttipuolen PPSS, eli täällä haetaan sitä, että kokopäivätoiminen sairaanhoitaja on sairaanhoitajatutkinnon niin. suorittanut kyllä. henkilö, joo, ja kaikki muut, jotka osallistuu millä niin. tahansa tasolla siihen perushoitotyöhön tai niin. perushoitoon, niin, niin. niin ovat näitä hoitoapulaisia. Muita. Ja sen takia se nimeäminen hoitoapulaiseksi oli kovin haastavaa, niin. koska lähihoitaja ja perushoitaja meidän Suomessa on kuitenkin koulutettu, ja sinne samaan ryhmään kuuluu esimerkiksi laitoshoitaja nimikkeellä, kodinhoitaja nimikkeellä olevia henkilöitä, joilla välttämättä ei ole minkäänlaista koulutusta, mutta he vaikka jakavat ruoan tai vievät juuri ulkoiluun tai käyvät suihkuttamassa näitä henkilöitä, eli tekevät sitä perushoitoa. Ja tästä täytyy muistaa, että tämä on eurooppalainen konsensus. Että me saadaan niinku tavallaan niinku tarkka lukumäärä näille tavallaan niinku koulutuksen saaneista sairaanhoitajista, ja sitten tämä muu lukumäärä on nyt sitten, niin. Ne, joo, ei olekaan, mutta mä tarkoitan, että nämä muut on sitten kaikki muu, se vaan niinku tällä lailla mietitään lukuun ottamatta sitten näitä fysioterapeuttia, toimintaterapeuttia, palkattomia avustajia, opiskelijoita. Että, No sitten periaatteessa sitten ne kuuluu tuonne palkattomiin avustajiin. Näin mä sen kyllä mieltäisin ihan ton perusteella, kun ei oteta niitä mukaan. Että he, jotka on niin kuin palkallisia riippumatta siitä koulutuksesta, jotka osallistuu siihen hoitohoivatyöhön. Niin, että työllistetty. Tämä ei tullut mikrofoniin, että työllistetty ei tule laskuihin mukaan, jos ei se saa palkkaa siitä yksiköstä. Niin. Nyt mä. Mulla olisi lisäys vielä näihin vapaaehtoisiin palkattomiin avustajiin. Eli kun ulkomailla on käytössä esimerkiksi Punaisen Ristin vapaaehtoisia, he ovat näitä. Suomessakin on ystävätoiminnan vapaaehtoisia, eli he ovat näitä, joita ei lasketa mukaan, vaikka he sitten ehkä avustaisi saattohoitovaiheessa sitten hoitohenkilökuntaa. Joo, vielä tarkentaisin, että eikö niin, että kun tuo lukee, että lasketaan esimerkiksi työsuhteessa olevien sairaanhoitajien lukumäärä, ei ainoastaan tutkimuspäivänä työvuorossa olevat, että jos sairaanhoitaja on sairaslomalla ja hän on siis kuitenkin tietenkin työsuhteessa, mutta hänellä on sijainen, niin silloin lasketaan yhdeksi, ei lasketa niitä kahteen kertaan, eikö niin? Joo. Jos on niin pitkällä sairaslomalla, että on pitänyt tällainen pidempiaikainen sijainen siihen hommata, niin silloinhan se lasketaan vaan se sijainen. Se olisi loogisin ratkaisu. Olisin vielä tarkistanut sosionomi, joka tekee kuitenkin jonkinnäköistä hoitotyötä, niin se lasketaan tähän hoitoapulaisiin. Tekeekö hän tällaista niin kuin ihan asukkaan päivittäiseen perushoitoon? Kyllä ne tekee noissa hoivayksiköissä. Eli tähän vastauksena se, että sosionomit menee tässä lähihoitajat, perushoitajatasolla, vaikka heillä on ammattikorkeakoulututkinto siellä. Eli siinä suhteessa kansainvälisesti he ei kuulu tähän toimintaterapeutti-fysioterapeutti-koulutustaustaryhmään. Eli he kuuluvat hoitoapulaisiin. No, tämä on hyvä tästä aiheesta herää keskustelua, koska tähän päästään vielä palaamaan vähän tuonnempana uudestaan. Meillä on tapausharjoitus, mikä liittyy tähän, niin voidaan jatkaa sitten, vai olisiko vielä ollut jotain? Ei ilmeisesti. Eli mennään tästä eteenpäin. Ollaan edelleen A-osassa siis. No, yhden hengen huone on lieneessä. Selvä, sanottakoon vaan, että tarkoitetaan nyt sellaista, mikä on aidosti yhden henkilön käytössä. Eli jos tällainen yhden hengen huone on jaettu pariskunnan kesken, niin sitä ei kyllä tässä tutkimuksessa lasketa yhden hengen huoneeksi. Silloin se on kahden hengen huone. Ja oma suihku ja WC toki tarkoittaa, että ne ihan fyysisesti sijaitsee siinä huoneessa, eikä missään lähistöllä yleisissä tiloissa. Päästään siirtymään B-osaan, nimittäjätiedot, jossa kerätään sitten taustatietoja toimintayksikön asukkaista ja heidän mahdollisista riskitekijöistään. Ja tämä on nyt sitten se osio, minkä täyttämiseen hyödynnetään sitä osastolistaa. Ja tämä toivottavasti jos on useampia osastoja, jos on vain yksi yksikkö, niin sitten suoraan vaan luonnollisesti se laitoslomake.
täyttää suoraan, jos on vain yksi osasto kyseisessä yksikössä. Mutta tässä kysytään ensin kaikkia asukaspaikkoja toimintayksikössä riippumatta siitä, onko niissä asukkaita kirjoilla vai ei. Sitten kysytään asukaspaikoista, joissa on asukkaita kirjoilla, ja tähän kohtaan lasketaan nyt vielä nekin, jotka on vaikka sairaalassa. Ne lasketaan mukaan myöskin. Mutta sitten päästään tutkimukseen mukaan otettaviin asukkaisiin, eli niihin, jotka on paikalla tutkimuspäivän aamuna 8:00 ja tutkimushetkellä, niin ne halutaan nyt tähän sitten erikseen tietoon. Ja tähänkin lasketaan sellaiset asukkaat, jotka nyt sattuu just tutkimushetkellä olemaan vaikka omaisen kanssa ulkoilemassa tai käymässä jossain tutkimuksessa hyvin tilapäisesti, että tulee takaisin saman päivän aikana, niin ne kyllä sitten huomioidaan, mutta näistä tulee tuolla sitten kanssa vielä myöhemmin maininta. Sitten kerätään tietoja asukkaista, jotka yli 85-vuotiaita, jotka on miehiä, joilla on antibioottihoito tai vähintään yksi hoitoon liittyvä infektio, virtsakatetri, painehaavoja ja niin edelleen. Eli halutaan tietää, kuinka paljon näitä edellä mainittuja riskitekijöitä on toimintayksikön asukkailla. Se osa koskee lääketieteellistä hoitoa ja koordinaatiota. Tässä on muutama kysymys. Ensimmäinen on lienee suhteellisen selkeä, eli kuka tarjoaa lääketieteellistä hoitoa asukkaille. Onko se asukkaan oma lääkäri itse valitsema tai sitten toimintayksikön palkkaama lääkäri, joka ei sitten ole tämän asukkaan itse valitsema, tai molemmat yllä mainitut. Onko toimintayksikössä lääketieteellistä toiminnasta vastaava lääkäri? No, tällaistähän ei välttämättä ole. Toimintayksikön johtohan voi olla ihan muuta kuin lääkäri taustasta. Tai sitten on, ja se voi olla toimintayksikössä työskentelevä lääkäri tai ulkopuolinen lääkäri tai sekä että. Sitten kysytään vielä, kenellä kaikilla. Täällä oli kysymys. No niin, nyt on kysymys. Odotetaan hetki. No niin. Hei. Jos toimintayksikössä on oma lääkäri tietyn ajan ja sitten on nämä päivystävät lääkärit, tuleeko se sitten, onko se silloin toimintayksikössä on se oma lääkäri vai tuleeko siihen sitten, että sekä että? Mä jotenkin tulkitsin sitä omaa lääkäriä, että jos haetaan niin kuin takaa niin kuin ensisijaisesti, onko sellaista niin kuin ollenkaan. Että se olisi varmasti se ensisijainen vaihtoehto. Ja todella niin kuin sanottu, niin tämähän on tämä päivystäjäasia on sitten aina, niin kuin, ei ole välttämättä, niin kuin, se on ulkopuolelta. Eiks niin? Ja todella tätä omaa niin kuin mä kyllä hakisin tuossa niin ensimmäisenä. Ja tosiaan tuon asukkaan itse valitsemaan oma lääkäri, niin tämä herätti vähän hymähdystä täällä. Mutta tämä on tosiaan, pitää muistaa, että tämä on EU-mainen kesken tämä tutkimus. Että tuolla tosiaan Keski-Euroopassa saattaa olla tämmöisiä vanhustenhoitopaikkoja, joilla sitten jokaisella asukkaalla on ihan oma privaatti lääkärinsä. Että meillä se on aika harvinaista, mutta tosiaan siellä tämä on hyvinkin yleistä. Että sitä tällä haetaan. Ja todella niin kuin sanottu, onko toimintayksiköllä oma vai tosiaan ihan tämmöinen ulkopuolinen, niin tässä järjestyksessä. Vai miten Saija, Dina, onko teillä sama käsitys? Kyllä, kyllä. Ja tosiaan siis lääketieteellisestä toiminnasta vastaavalla lääkärillä tarkoitetaan sellaista, joka vastaa niistä toimintayksikön käytännöistä. Ja et nämä päivystävät lääkärit tuskin sen tyyppistä työtä tekee. Joo, mihin me jäätiinkään. Eli kenellä toimintayksikön henkilöstöstä on sit mahdollisuus tarkastella näiden asukkaiden sairaskertomuksia, eli onko se vaan näillä lääketieteellisestä toiminnasta vastaavilla lääkäreillä vai kaikella hoitohenkilökunnalla. Sitten päästään oikein asian ytimeen, eli D-osa-infektioiden torjuntakäytännöt, ja tämä onkin nyt sit ensimmäinen tällainen vähän laajempi kokonaisuus. Ei varmaan näitä ihan jokaista kohtaa tässä nyt käydä läpi, mutta ensimmäinen kysymys on tärkeä, onko toimintayksikön henkilökunnan saatavilla henkilöitä, joilla on koulutusta infektioiden torjunnasta, kyllä vai ei. Ja tällä nyt tarkoitetaan sellaista henkilöä, joka on ihan erikseen oman tutkintonsa lisäksi saanut jonkinlaista infektioiden torjuntakoulutusta, mutta ei kuitenkaan välttämättä tarvitse olla hygieniahoitaja, että hän voi periaatteessa olla vaikka hygieniayhdyshenkilö, jolla on tällaista
koulutusta. Ja eikä tarkoita, että hänen tarvitsisi toimia koko päivä toimisesti infektioiden torjuntatehtävissä, vaan voi tehdä sitä sitten oman toimen ohella. Ja seuraavaksi kysytäänkin sitten, että mihin ammattiryhmään tällainen henkilö kuuluu, jos sellainen on käytössä. Ja vielä, työskenteleekö hän toimintayksikössä vai toimintayksikön ulkopuolella vai sekä että. Kolmoskohdassa sitten lähdetään listaamaan infektioiden torjuntakäytäntöjä. Täältä nyt muutamia mainitakseni esimerkiksi. Onko hoitohenkilökunnalle suunnattua infektioiden torjuntakoulutusta? Rekisteröidäänkö asukkaita, joilla on moniresistentti mikrobi, kantajuus tai infektio? Tarjotaanko influenssarokotetta kaikille asukkaille? Ja tehdäänkö tällaista säännöllistä infektioiden torjuntakäytäntöjen arviointia tai seurantaa? Tai sitten vaihtoehtona on myös ei mitään yllä olevista. Ei, Saija, mä olisin tähän sanonut, jos me puhutaan näistä yhdyshenkilöistä, niin mä jollain lailla mielellä, että tässä nimenomaan haetaan, että onko tämmöistä yhdyshenkilöverkostoa tavallaan täällä toimintayksiköissä suhteessa niin kuin tavallaan muualle. Tuossa tulee tähän liittyviä lisäkysymyksiä vielä, että tätä täällä tavallaan niin kuin mun mielestä haetaan, että onko siellä näitä nimettyä vastaavalla tavalla, kun meillä on näitä yhdyshenkilöitä tuolla akuuttipuolella. Ja joissain paikoissahan voi sitten olla ihan hygieniahoitajakin, mutta niin kuin sanottu, niin tämä on, ole hyvä. Entä jos on hygienia-yhdyshenkilöinen lähihoitaja? Jos hänet on niin kuin tavallaan nimetty ja hän on saanut koulutusta, ja todella edellytys ei ole todellakaan näillä yhdyshenkilöillä, että ne on tosiaan niin kuin hygienia-hoitajan pätevyyttä. Eihän heillä ole tuolla osastoillakaan periaatteessa hygienia-hoitajan pätevyyttä, jos me puhutaan tuolla erikoissairaanhoidon puolella. Että, niin. Niin, meinaat, että siihen seuraavaan kysymykseen ei sitten oikein voi vastata, kun siellä on vaihtoehdot sairaanhoitaja, niin. Lääkäri tai molemmat. Mut. Se on totta. Se on totta. Mut. Senhän voi jättää tyhjäksi. Niin. Se pitää jättää tyhjäksi. Tämä on ihan hyvä huomio. Ihan hyvä huomio, mitä muistaa tämä. Koska tosiaan, niin kuin, mutta toisaalta mehän lähdetään toisaalta liikkeelle sieltä, että pitäisi olla saatavilla se sairaanhoitaja, mutta välttämättä joku sairaanhoitaja koulutuksen saanut henkilö, mutta niin kuin sanottu, niin se ei välttämättä ole se yhdyshenkilö. Se on totta. Se on ihan totta. Tämä on ihan hyvä huomio. Tämä laitetaan korvan taakse tämä, niin tämä pidetään mielessä jatkossa. Yes. No niin, eli sama osio jatkuu edelleen. Onko toimintayksikössä infektio- tai hygieniatoimikunta? Tämä voi olla sisäinen tai ulkopuolinen. Ja tässä tapauksessa tarkoitetaan nyt tällaista moniammatillista toimikuntaa, johon kuuluisi ainakin infektioiden torjuntaa koulutettu henkilö, vastaava lääkäri, hoitotyön johtaja tai sitten heidän nimeämiään henkilöitä. Ja tällä tarkoitetaan nyt sellaista jollain asteella ainakin systemaattista toimintaa, että olisi säännölliset kokoontumiset ja tapaamisista pidetään ainakin jonkinlaista pöytäkirjaa. Periaatteessahan tällainen toimikunta voi toimia jollain muullakin nimellä, mutta pointti oli, että systemaattista toimintaa, jossa käsitellään infektio- ja hygienia-asioita. Ja sitten kysytään, kuinka monta kertaa tällainen kyseinen toimikunta on edellisen vuoden aikana kokoontunut. Kysymys 6. Voiko toimintayksikkö ennalta sovitusti konsultoida sairaalan tai sairaanhoitopiirin infektioiden torjuntatiimiä? Niin tässä nyt nimenomaan sit korostetaan, että ennalta sovitusti, että onko jonkinlainen tällainen yhteistyökuvio tiedossa. Voi sieltä infektiolääkäriä, miksei hygieniahoitajaakin konsultoida. Viimeisenä kysytään vielä toimintayksikön kirjallisista ohjeista, mutta niissä ei liene nyt epäselvää. Esimerkiksi MRSA, käsihygienia, virtsakatetrien käsittely, ohjeiden olemassaoloa. Vielä jatkuu infektioiden torjuntakäytännöt. Tehdäänkö toimintayksikössä systemaattista hoitoon liittyvien infektioiden seurantaa? Esimerkiksi tällaisia vuosiraportteja eri infektiotyypeistä. Ja tähän käy mun mielestä tämmöiset säännölliset prevalenssitutkimukset esimerkiksi, että todella niin kuin sanottu, niin tämän tyyppisessä laitoksessa harvemmin tosiaan sitä ihan jatkuvaa tämmöistä ilmaantuvuusseurantaa tehdään, mutta todella niin kuin sanottu, niin jos prevalenssitutkimuksia jollain välein tehdään, niin kyllä mä tohon kyllä laittasin. Joo, ehdottomasti. Loput kysymykset tässä osiossa koskeekin sitten
käsihygieniatuotteita, käsien puhdistusmenetelmiä, ilman muuta alkoholikäsihuhteen kulutusta viime vuonna kysytään, eli aina se edellisen vuoden kokonaislitramäärä on se tieto. Täällä kysymys. Pieni. Sellainen tarkennus tuohon alkoholikäsihuhteen, että meillä on esimerkiksi ollut vielä viime vuoden puolella näitä alkoholittomia käsihuhteita käytössä. Ja niitähän ei ole eroteltu niihin kulutuslaskentoihin, niin sen tuskin on suuri virhe, jos siihen laskee kaiken. Kyllä mä tosiaan antaisin luvan tähän. Joo, tekee yksinkertaisemmaksi. On varmaan ainoa vaihtoehto saada jonkinlaista järkevää dataa. Hoitohenkilökunnan käsihygieniakoulutuksesta kysytään, onko sellaista järjestetty viime vuonna ja montako käsihygieniatilanteen havainnointia toimintayksikössä tehtiin viime vuonna. Tuossa olisi oikeastaan, voisin tuossa ennen kuin se siirryt tuohon seuraavaan osioon, niin tuolla on vähän semmoisia, joita on vähän erikoisia kysymyksiä, joita ei välttämättä ymmärrä, mutta mä niin kuin tulkitsin sen niin, että jos sitä ei ymmärrä, onko tätä, niin silloin sitä todennäköisesti ei ole, eikö niin? Siellä on vähän semmoisia kimurantteja kysymyksiä ja miten ne on vielä muotoiltu ja käännetty. Ja mekään ei ole kaikista ollut ihan varma, mitä ne ajaa takaa. Että tämä vaan nyt ihan sellaiseksi niin kuin yleisohjeeksi, että kun siellä on näitä kyllä ei kysymyksiä erilaisista ohjeista, että jos se ei niin kuin aukene, niin se on todennäköisesti sitä ei ole. Että se on aika pitkä lista niitä, että onko vai eikö. Tämä vaan niin kuin yleisohjeeksi. Kyllä, ja ihan joka ikistä ei ole käsikirjassakaan avattu. Mutta haastavimmat ehkä kuitenkin on. Kattokaa sieltä, ja sit, jos ei aukene, niin sitten mietitään yhdessä porukalla, mitä tehdään. No niin, päästään jo toiseksi viimeiseen osioon, eli antibioottikäytännöt. Tämä on nyt sitten sellainen osa-alue tässä toimintayksikön lomakkeessa, että olisi suositeltavaa, että lääkäri olisi varmaan paras henkilö vastaamaan näihin kysymyksiin, mutta miksei sitten toimintayksikön johtokin. Mutta hoitohenkilökunnalle voi olla ainakin vähän. Niin, jos on lääkäri. Niin. Eli onko toimintayksikössä käytössä lista antibiooteista, joita ei tavanomaisesti saa määrätä? Eli tarkoitetaan tällaisia, johon tarvitaan joku tietyn henkilön lupa, esimerkiksi infektiolääkärin lupa. Ja jos tällainen lista on, niin mitä nämä rajoitetut antibiootit sitten on? Niitä en nyt lähde luettelemaan tässä. Sitten tulee samankaltainen tällainen kysymyspatteristo kuin edellisessä osiossa, eli näihin antibioottikäytäntöihin liittyen, onko toimintayksikössä seuraavia esimerkiksi säännöllistä koulutusta antibioottien asianmukaisesta määräämisestä, kirjallisia ohjeita, seurantatietoa antibioottikulutuksesta, peruslääkevalikoima, joka sisältää listan antibiooteista, aika tällaisia yksityiskohtaisia kysymyksiä, että tosiaan varmaan se lääkäri olisi paras henkilö näihin vastaamaan, tai sitten vaihtoehto ei mitään yllä olevista. Sitten kysellään vielä kirjallisista hoito-ohjeista nyt liittyen näihin antibioottikäytäntöihin nimenomaan, eli onko hengitystieinfektioiden hoito-ohjeita, virtsatieinfektioiden, haava ja niin edelleen. Käytetäänkö toimintayksikössä liuskatestejä virtsatieinfektioiden toteamisessa? Ja tehdäänkö toimintayksikössä systemaattista antibioottikulutuksen seurantaa, joka lisäksi sisältää palautteen? Tänne tulee vielä lisää porukkaa. Tervetuloa. Vielä ehtii, ja tosiaan alkuosa voi katsoa jälkeenpäin. Väärä hälytys. No niin. Eli muutama kysymys vielä tästä. Katsotaan, tehdäänkö toimintayksikössä systemaattista resistenttien mikrobien seurantaa, eli vuosittaisia raportteja esimerkiksi MRSA:sta tai C. difficilestä niin edelleen. Ja kaksi viimeistä kysymystä. Mistä toimintayksikkö hankkii mikrobilääkkeensä? Onko yksi apteekki vai useampi, vai mahdollisesti hommaako asukas itse tai perheenjäsenet lääkkeitä, ja kuinka monen mikrobiologisen laboratorion kanssa tehdään yhteistyötä. Niitä voi olla yksi tai useampi. Siinäpä se. Mä olisin
tuohon yhden asian vielä sanonut, kun siellä oli niistä antibiooteista, jotka on niin kuin kieltolistalla tavallaan tai niiden käyttöön rajoitettu. Suomessa on aika harvinaista. Et ihan niin kuin, jos ajatellaan, me mennään tuonne niin kuin akuuttisairaaloihinkin, että meillä olisi ihan siltä tämmöisiä listoja, jotka olisi niin kuin, tavallaan niin kuin, laitettu infektiolääkärin niin kuin määräämäksi. Niin tämmöiset on aika harvinaisia mun tiedossa, mun korviin ei ole kantautunut, mutta sitten taas toisaalta niin on varmasti paljon sellaisia käytäntöjä, että niitä ei määrätä. Tässä varmasti tulee pikkasen semmoista niin kuin tulkintaa tämän takia, mutta tässä kyllä mun mielestä, niin kuin sanottu, niin kysytään nyt ihan semmoista niin kuin listaa, jota ei saa määrätä, että sitä sillä niin kuin ajetaan takaa, mutta meillä voi olla todella, niin kuin sanottu, niin paljon käytäntöjä, että mitä tuolla nyt oli listattu lääkkeitä, joita ei sitten kuitenkaan niin kuin ole tapana määrätä pitkäaikaishoitopuolella. Että. Näin. No, viimeisessä F-osassa kysytään sitten ihan yksinkertaisesti, että kuka suoritti tutkimuksen tiedonkeruun, tarkoittaen nyt sitten sekä tätä toimintayksikön lomaketta että sitä tulevaa asukaslomaketta, mihin päästään hetken kuluttua. Ja jos lääkäri ei osallistunut tiedonkeruuseen, niin onko hän sitten myöhemmin ottanut kantaa näihin infektio- ja antibioottikysymyksiin? Mutta tämä lienee ihan selkeä osio. Olisiko nyt tässä vaiheessa jotain kysyttävää kokonaisuutena toimintayksikön lomakkeen täyttämisestä? Ilmeisesti ei, eikä etänäkään. Niin otetaan tähän väliin sitten pari tapausharjoitusta liittyen nyt näihin edellä mainittuihin asioihin, mitä katsottiin. Joudutaan varmaan aika rivakasti käydä nämä. Kyllä me varmaan läpi. Eli näitä ei ole nyt tarjottu teille ennakkotehtävinä, niin ei ole tätä valmiita vastauksia, mutta katsotaan yhdessä nopeasti läpi. Eli tapausharjoitus 1 kuuluu seuraavalla tavalla. Tutkimukseen osallistuu yksityinen voittoa tavoittelematon pitkäaikaishoidon toimintayksikkö. Toimintayksikössä on 4 osastoa ja jokaisella osastolla on 15 yhden hengen huonetta ja 3 kahden hengen huonetta, joista 1 on tarkoitettu pariskunnalle. Kaikissa huoneissa on suihku ja WC. Tutkimuspäivänä 3 yhden hengen huonetta on tyhjänä, mutta yhden uuden asukkaan odotetaan saapuvan kello 10. 2 yhden hengen huonetta on tilapäisesti tyhjänä, koska asukkaat on sairaalassa sillä hetkellä. Ja kysymykset, joihin nyt haetaan vastauksia, niin liittyy ensinnäkin tähän toimintayksikön lomakkeen A-osaan, yleistiedot. Eli yksikön omistajuutta kysytään ja sitten asukashuoneiden lukumäärää, yhden hengen huoneiden lukumäärää ja WC-listen yhden hengen huoneiden lukumäärää. Haluaako joku tehdä tässä nopeita laskutoimituksia vai ollaanko tylsiä ja julkistetaan vastaukset vaan saman tien? Ehkä niin. Niin voitte sitten käyttää näitä myöhemmin mahdollisesti apuna myös. No, yksityinen voittoa tavoittelematon oli toki siellä ihan suoraan sanottu. Asukashuoneiden lukumäärä, eli osastoja oli 4 ja kaikissa oli 15 yhden hengen huonetta ja 3 kahden hengen huonetta. Siellä oli yhteensä 72 huonetta ja näistä sitten yhden hengen huoneita oli 60. Ja koska kaikissa oli oma suihku ja WC, niin sama laskentakaava pätee tänne viimeiseen kysymykseen. Tämä nyt oli suhteellisen. Oletteko samaa mieltä? Onko? Kerro. Ja sitten vielä samaan tapausharjoitukseen liittyy B-nimittäjätiedot osasta seuraavat kysymykset. Eli kaikki asukaspaikat, joissa asukkaita ja tutkimukseen mukaan otettavat asukkaat. Ja tämä on nyt jo ehkä vähän tällainen enemmän päävaivaa aiheuttava, mutta mä nyt näytän saman tien täältä nämä vastaukset. Eli kaikki asukaspaikat, no se on vielä suhteellisen suoraviivainen, 15 yhden hengen huonetta ja 3 kahden hengen huonetta, ja ne kertaa 4 osastoa, niin tulee 84. Asukaspaikat, jossa asukkaita, no siellä sanottiin, että 3 yhden hengen huonetta on
tyhjänä, mutta tähän kohtaan nyt sit lasketaan ne myös, jotka on sairaalassa sillä hetkellä. Eli silloin sit vähennetään vaan ne tyhjät yhden hengen huoneet, eli 81 asukaspaikkaa, jossa on asukkaita sillä hetkellä. Ja siitä edelleen sitten lähdetään vähentämään tutkimukseen mukaan otettavia asukkaita tästä 81, eli tähän kohtaan ei sitten enää otetakaan mukaan niitä, jotka on sairaalassa, koska tässä nyt tulkitaan niin, että ne on sinne sairaalaan ihan sisään kirjattuina, eikä ole siis tutkimuspäivänä paikalla 8:00 eikä tutkimushetkellä. Ja sitten tämä uusi asukas sanottiin, että hän on tulossa vasta 10:00, silloin sekään ei täytä näitä tutkimukseen mukaan otettavan asukkaan kriteereitä. Onko kaikki tähän samaa liittyen mieltä edelleen? Niin. Ja kukaan ei ole omaisen kanssa ulkoilemassa. No, siirrytään sitten seuraavaan. Ja nyt sitten palataan näihin sairaanhoitajiin ja hoitoapulaisiin. Eli 40-paikkaisessa toimintayksikössä työskentelee 21 sairaanhoitajaa, ja näihin mukaan lasketaan myös osastonhoitaja, joka on sairaanhoitaja taustalta. Ja 8 hoitoapulaista. 4 sairaanhoitajaa tekee 75% työaikaa. No, silloin voidaan olettaa, että ne kaikki muut tekee ihan täyttä työaikaa. 1 sairaanhoitajista tekee 50% kliinistä työtä ja loput 50% työajasta infektioiden torjuntaan liittyviä tehtäviä. Ja hänellä on mahdollisuus konsultoida sitten tarvittaessa läheisen sairaalan infektiolääkäriä. Osastohoitaja tekee 2 päivänä viikossa kliinistä työtä ja muina päivinä hallinnollista työtä. Hoitoapulaisista 50% työaikaa tekee 5 ja loput 75%, eli yksikään ei ole sitten koko päivä toiminen. Onko se niin, että kaikki nauraa, että on tämmöinen haaveyksikkö, että tämmöistä ei varmaan löydy mistään Suomesta? Aikamoinen miehitys on kyllä. Lisäksi toimintayksikössä työskentelee 1 toimintaterapeutti koko päivätoimisesti, ja hän sitten työn kuvansa puitteissa avustaa asukkaita tällaisissa päivittäisissä toiminnoissa. Tosiaan toimintaterapeuttina on sitten palkattu 1 ravitsemusterapeutti ja 1 fysioterapeutti, jotka on osa-aikaisia, ja sitten on 1 hoitotyön opiskelija harjoittelujaksolla. Mahtaakohan tässä olla jo kompa? Eli seuraaviin kysymyksiin haetaan vastausta. Tämä on taas tätä toimintayksikön lomakkeen A-yleistiedot-osiota. Siellä kysyttiin siellä alussa näitä koko päivä sairaanhoitajia ja hoitoapulaisia. Yhteenlaskettu lukumäärä. Ja mä nyt ehkä tylsästi paljastan nämä vastaukset. Eli sairaanhoitajista 17 teki 100% työaikaa, ja tähän nyt sitten luetaan yhtenä koko päivän toimisena tietysti se osastohoitaja, koska sillähän ei ollut väliä, tekeekö kliinistä vai hallinnollista työtä, ja samoin sitten tämä sairaanhoitaja, joka teki 50% infektioiden torjuntaan liittyviä tehtäviä, niin lasketaan myös sitten koko päivän toimiseksi. Ja no, 4 kertaa 75%, niin niistä tulee sitten se 3. Eli kun sairaanhoitaja oli yhteensä 21, niin tähän nyt sitten koko päivä toimisista tulee vastaukseksi 20. Ja on samalla laskentatavalla hoitoapulaisia oli 5 puolikasta ja 3 75%, niin silloin mennään jo sitten tuonne parin desimaalin tarkkuuteen, eli 4,75 koko päivä toimista hoitoapulaista. No, näähän on vielä ihan järkeviä lukemia, että kyllähän näitä 75% voi olla. Se suhdehän on mielenkiintoinen. Kyllä, se on erittäin mielenkiintoinen. En tiedä, kuvastaako tämä sitten jotain muuta Euroopan maata paremmin. Emme ole itse keksineet näitä. Ne tulee tosiaan lähteistä. Olisi tietysti voinut ehkä muokata niitä vähän meidän tarpeisiin sopivammaksi. Mutta laskuperiaate selviää kuitenkin. Niin, se oli tässä se idea. No, sitten haettiin vielä tässä samaisessa harjoituksessa vastauksia
osion D-toimintayksikön infektioiden torjuntakäytännöt ja sieltä kysymykset 1, 2 ja 6, mutta nämä nyt oli aika suoraviivaisesti siellä myös ehkä sanottu, eli siellä oli tämä yksi sairaanhoitaja, joka teki 50% infektioiden torjuntaa, jolloin siis vastataan tähän ensimmäiseen kysymykseen kyllä. Ja no, ammattiryhmä tuli selvästi ilmi, eli sairaanhoitaja, ja hän työskenteli ihan siellä toimintayksikössä. Ja sitten hypätään sinne kutoskysymykseen, niin voiko toimintayksikkö ennaltasovitusti konsultoida sairaalan tai sairaanhoitopiirin infektioiden torjuntatiimiä, niin harjoituksessaan sanottiin, että kyllä hänellä on mahdollisuus konsultoida läheisen sairaalan infektiolääkäriä. Eli tarkoitus oli nyt havainnollistaa tätä kysymystä. Olisiko näistä jotain vai mennäänkö eteenpäin? Päästään sitten. Se kysymys 6, voiko konsultoida, niin eikö kaikki voi konsultoida? Eikö jollakin HUSilla ole niin kuin velvollisuus vastata, jos konsultoidaan? Joo. Mitä sillä tarkoittaa? Ennalta sovitusti. Niin, että tämä on niin kuin te vaan tiedossa. Että kyllä mä niin kuin näin käsittäisin, että tosiaan niin kuin sanottu, niin voi olla, että kaikki toimintayksiköt niin kuin, ja kaikkialla Suomessa ei välttämättä tiedä, mistä näihin pulmiin saa apua, että jos ei sitten tavallaan, mutta se on kyllä totta, se on ihan oikeassa näin. Ne on velvollisia vastaamaan, mutta tietääkö tämä toimintayksikkö itse, että mistä. Ja tätä voi miettiä sitten, että mitä tämä tavallaan niin kuin tarkoittaa tämä. Ennalta sovitusta, mutta niin kuin sanottu, niin mä oon ihan sun kanssa samaa mieltä siitä, että tavallaan ne on velvollisia vastaamaan ja se kuuluu tähän ihan tähän meidän, nyt vielä kun meidän tämä uusi laki on tullut, niin periaatteessa sehän omalla tavallaan sehän kirjataan siellä jo periaatteessa, että näin pitäisi tavallaan olla, mutta mä jotenkin mieltäisin, että tähän kannattaisi vastata sillä lailla, että todella niin kuin sanottu, niin että jos yksikkö laittaa siihen ei, niin sitten niille ei ole niin kuin tietoa, että mistä ne saa apua. Erinomaisen hyvä ja tärkeä kysymys. Kyllä. Sitten päästään seuraavaan osioon, niin vaihdetaan välillä esiintyjä. Tuli mieleen vaan tuo yksityispuolikin, niin periaatteessa ei välttämättä ihan joka paikassa ole välttämättä niin kuin tiedossa. Ja tosiaan tämä sairaanhoitopiiri käytäntö. Minulle tulee niin kuin mieleen, että, mutta näinhän se pitäisi olla. No niin, eli lähdetään jatkamaan näitä lomakkeiden täyttämistä. Ja nyt me lähdetään keskittymään tähän vapaaehtoiseen osioon, eli tähän osastolistaan, mikä on tarkoitettu työkaluksi. Jos toimintayksiköstä on yksi yksikköosasto osallistumassa, niin silloinhan ne pystyy suoraan laittamaan siihen toimintayksikön lomakkeeseen, mutta muuta voidaan koota näitä tietoja tämän osastolistan kautta, jolloin se tiedon keruu helpottuu siellä paikallisesti ja myös teille koordinointitaholle. Tästä osastolistasta tärkeitä huomioita on tämä, että osaston nimi on se, mitä te haluatte käyttää siellä sisäisesti. Eli siellä voidaan olla nimettynä ABC sillä tavalla, että te itse tiedätte, että mistä osastosta on kyse. Mikäli joudutaan jälkikäteen selvittämään jotain epäselvää kirjausta, niin osaatte sillä tavalla palata siihen oikeaan osastoon. Ja tämä osastolistaahan ei palauteta mitenkään tänne THL:lle, sitä ei pysty tallentamaan myöskään tähän tallennusohjelmaan, eikä myöskään ECDC, jota näitä vastaa, että se on puhtaasti teidän oma työkalu. Sen jälkeen, kun ollaan tämä etusivu päästy eteenpäin, niin täällä tämä täyttöosa, niin täällä on erilaisia sarakkeita. Ja nyt mä keskityn tähän harmaaseen alueeseen, eli täytä tämä osa kaikista osaston asukkaista. Ja tähän ollaan ajateltu, että tähän ykkös- ja kakkososaan tulee niitä tietyllä tavalla henkilötietoja. Sinne voidaan käyttää lyhenteitä nimistä tai että miten te haluatte, mutta se auttaa teitä sitten, että jos tarvitsee palata jotain asiaa tarkistaa, niin tiedetään kenestä henkilöstä on kyse. Ja siihen lisäksi laitetaan tähän kolmosen elososioon sitten näitä yksilöllisiä tunnisteita. Kolmosen tämä yksilöllinen tunniste, mikä voidaan nimetä antaa, ja sitten taas tähän nelososioon niistä tiedot, ketkä otetaan mukaan tähän tutkimukseen.
Kuten tuosta Saijan esimerkkeistä tuli hyvin esille, niin kaikkiaan ei oteta mukaan tähän, mutta tähän on helppo teidän listata kaikki osastolla nimetyt potilaat, jolloin teidän on helppo poimia niitä, mitä täältä sitten tietoja tarvii siirtää. Tämä toinen osio tästä lomakkeesta, tämä vihreä osio, niin tämä soveltuu erityisesti niiden osalta, jotka täyttää tämän tutkimuksen kriteerit, mitä Outikin aikaisemmin esitteli. Eli on paikan päällä silloin tutkimuspäivän aamuna 8 aikaa, eikä ole siirtynyt minnekään muualle, kotilomalle tai sairaalaan. Mutta jos ja mikäli ne on nyt sitten vaikka omaisten kanssa pihalla käymässä tai jotain muuta tutkimustoimenpidettä tapahtumassa, niin tokihan ne tiedot otetaan ylös ja heidät sillä tavalla otetaan mukaan tutkimukseen. Ajatuksena on, että tänne sitten taas ei tule enää mitään kirjain tai tämmöistä tietoa, vaan silloin liikutaan X, rasti tai viiva, miten te itse koette helpoimmaksi sen merkitä. Lähinnä se, että mikä osa ja osio osuu oikein tähän kyseisen henkilön kohdalle. Ja siinä osastolistan lomakkeen loppupuolella viimeisessä sivussa on tämmöinen yhteenvetolistaus, mihin voidaan sitten laittaa näistä kahdesta tai näistä aikaisemmista sivuista yhteen ne luvut. Ja siinä vaiheessa, kun toimintayksikön lukuja lähdetään kokoamaan, niin tämä sivu, tämä aukeama on se, mitä lähdetään laskemaan. Jos on esimerkiksi 3 osastoa, 3 osastolistaa, niin lähdetään laskemaan, summaamaan nämä luvut, mitä tällä sivulla ollaan toteutettu. Ja nämä koskevat kaikki todellakin sitä tutkimuspäivänä täyttävät, eli sitä vihreätä osiota sieltä tutkimuksesta. 1x on 1, 2x on 2 periaatteella. Vielä palataan tähän harmaaseen, ja nyt tässä vähän niin kuin esimerkinomaisesti näytetään, että mitä me ollaan tänne tehty. Eli tämä ykkössarake kertoo näistä huoneista ja vuoteen numeroista. Esimerkiksi huoneessa 4 on 1 asukas, 4.1, ja se on ollut Raimo R. Ja sitten taas huoneessa 7 on 2 paikkaa, on 7.1, 7.2, Seppo ja Pekka. Ja sen jälkeen lähdetään antamaan tätä yksilöllistä tutkimustunnusta. Tässä ollaan esimerkinomaisesti laitettu vaikka A01 ja siitä eteenpäin, mutta jos teillä on esimerkiksi käytössä vaikka joku osastonumero, niin voitte käyttää sitä, että jos on vaikka 01 ja sitten 1, 2, 3. Eli se, miten te itse haluatte numeroida, on teidän käytettävissänne. Ja sitten tulee näitä rasteja, eli nähdään sitä, että mikä on tämä asukkaat, ketkä tulee mukaan tähän tutkimukseen. Ja tässä nyt esimerkkinä on tämmöinen tilanne, että täällä on toimintayksikössä on paikalla kaikki muut paitsi tämä Emilia. Emilia ei ole, hän on esimerkiksi sairaalassa yön yli tutkimushetkellä, joten häntä ei oteta mukaan, mutta tokihan näkyy tässä asukaslistalla. Ja sen takia toi punaisella tehty pallukka tuonne, eli ei tutkimukseen soveltuva asukas. Vihreätä osa-aluetta lähdettäessä täyttämään, niin Emiliahan on nyt sitten mustalla listalla niin sanotusti julmasti tehty, mutta hänestä ei kerätä tietoja. Ja muuten niin haetaan niitä rasteja, eli kuinka moni on yli 80-vuotias asukas, ja se ei tarkoita sitä, että seuraavana päivänä täyttää 85, silloin se on 84-vuotias tai 84 vuotta nuori oleva henkilö, mutta haetaan niitä, mitkä tulee näihin, täyttää juuri ne kriteerit. Ja käsikirjastahan hyvin löytää ne tiedot, mitä siellä haetaan. Muutama mä haluan ottaa esille. Nämä tulee sitten tietenkin myös näihin asukkaan lomakkeisiin nämä tiedot, joten ajateltiin, että ne on niitä tärkeitä. Antibioottiosioon, eli sarake 7, otetaan mukaan systeemiset bakteerilääkkeet, ja tässä on lueteltu nämä muutkin antibiootit, mikrobilääkkeet, jotka otetaan mukaan, mutta tässä halutaan myös erittäin hyvin tuoda esille se, että mitkä on näitä ulos jätettäviä antibioottihoitoja ja mikrobilääkehoitoja. Esimerkiksi systeemiset viruslääkkeet, ne ei katsota bakteeriperäiseksi antibiooteiksi.
myöskään paikallishoitoon sovelletut tai käytössä olevat mikrobilääkkeet, eikä myöskään mitkään antiseptiset aineet. Eli tässä on niin kuin selkeää rajausta siinä, että mitkä kuuluu antibiootteihin ja mitkä ei. Ja sen jälkeen sitten, kun löytyy se rasti tästä antibioottilomakkeesta, niin sitten myöhemmin katsotaan sitä, mitä siellä asukkaan lomakkeissa tietoja kaivataan. Se toinen, mitä siellä asukkaan lomakkeessa kaivataan, on tämä hoitoon liittyvä infektio. Eli haetaan niitä infektion oireita. Ja sen jälkeen lähdetään, kun on jotain infektion oireita asukkaalla, tai on ollut viimeisen 2 viikon aikana, niin lähdetään tarkemmin selvittämään, täyttääkö ne näitä aktiivisen hoitoon liittyvää infektion kriteereitä. Ja siihen on sitten taas erilliset lomakkeet käytössä teillä, että mitä käytetään apuvälineenä. Ja täällä paikalla oli jolle pahoittelut teille webinaarin kautta seuraajille, mutta täällä kiertää semmoinen muovitasku, missä on näitä lomakkeita tulostettuna. Useimmilla onkin näköjään omat mukana, mutta et voi katsoa, että mitä vaihtoehtoja on käytössä. Muutamia muita, mitä riskitekijöitä on, mitä me haluttiin tuoda esiin, on nämä virtsakatetrit. Eli ajatuksena on, että ne on selkeästi sieltä virtsarakosta kerävä vieras esine. Tämän takia esimerkiksi käytössä olevat urinaalikondoomit ei lasketa virtsakatetriksi, vaikka se sitten tietyllä tavalla kerää sitä virtsaa, mutta et se ei riko sitä ihoa, se ei riko limakalvoa, se ei ole mene sinne kehon sisälle. Verisuonikatetreilla haetaan vähän kaikenlaisia katetreja, jotka menee verisuoneen. Ne voi olla valtimossa, laskimossa, ne voi olla dialyysifisteleitä, ne voi olla syöpähoidon takia laitettu. Et sille ei ole semmoista merkitystä, että onko se perifeerinen laskimokatetri vai joku muu. Et mikä tahansa suoniyhteys. Painehaavasta puolestaan kaikki painehaavan luokat, kriteerit otetaan huomioon. Eli jos se on alkavakin painehaava, niin kyllä se huomioidaan. Mutta siinä kannattaa sit myös huomioida se, että jos se on niinku ihovärin muutos, johon ei vaikuta kevyt painaminen sormella, niin silloinhan sit se ei välttämättä ole vielä edes alkavakaan painehaava, jolloin se ei myöskään laskeudu tähän mukaan, että laskettaisiin painehaavaksi. Muita kuin painehaavoja sitten kerätään näiden muiden haavojen kautta, eli ne voi olla kaikki säärihaavat, ne voi olla minkä tahansa ihon viillon kautta oleva haava, vaikka se olisi sitten katetri, kuten esimerkiksi asennettu pekletku. Eli siellä on silloin ihossa joku reikä, infektioportti, ja se katsotaan haavaksi. Ja tässä on lueteltu nämä kaikki muutkin, mitkä niin kuin täyttää näitä haavan kriteerejä. Desorientoituneisuutta. Viime tutkimuksessa Suomessa oli hyvin paljon tätä hoitolaitoksissa, eli tätä erilaista sekavuutta. Se voi olla sitä, että ei tunnista läheisiään, voi olla hyvinkin vakavaa dementia, Alzheimer-taivutia, mutta se voi olla hyvinkin pientä, ei löydä omaa huoneeseen, ei aina ole ihan aikaan ja paikkaan ajan tasalla. Ja sitten haetaan myös sitä liikkumiskykyä. Eli mikä on se pääasiallinen liikkumusmuoto kyseisenä tutkimuspäivänä. Ja täällä haetaan sitä aikaisemmassa lomakkeessa, sitten kun lähdetään sinne asukaslomakkeeseen, niin siellä on se kävelee, niin tarkoittaa, että hän ottaa omillaan jaloillaan askeleitaan. Voi olla, että hänellä on käytössä apuvälineitä, mutta että jalat kantaa sen verran, että hän kävelee pääsääntöisesti. Pyörätuolilla liikkuva tarkoittaa sitä, että hän voi ottaa yksittäisen askeleen ja hänet voidaan autettuna siirtyä tähän pyörätuoliin, mutta pääsääntöisesti hän istuu päivät, liikkuu pyörätuolilla eteenpäin, että hän ei esimerkiksi rollaattorin kanssa tai jonkun britsin tai jonkun muun kanssa liiku. Ja sitten taas tämä vuodepotilas on kohtuullisen selkeästi, eli hän on vuodepotilas, hän ei itsenäisesti sieltä pysty nousemaan. Toki avustettuna hänet voidaan nostaa istumaan ja häntä voidaan siirtää, mutta siitä huolimatta hän on vuodepotilas, hänen omat jalat eivät kanna, eikä hän pysty istumaan itsenäisesti.
Muita riskitekijöitä on leikkaus edellisen 30 vuorokauden aikana. Ja leikkaus on tässä määritelty toimenpiteeksi, jossa on ihonviilto. Se ei tarkoita, että se tarvii olla tehtynä leikkaussalissa tai anestesiassa, vaan esimerkiksi tähystystoimenpiteen yhteydessä oleva ihon tai limakalvon joku viilto. Inkontinenssi on semmoinen, että mitä niin kuin aikaisemmissa tutkimuksissa on jonkin verran puhuttanut. Eli tässä tarkoitetaan sitä, että henkilö tarvitsee jonkinlaista suojaa, että hänellä on pidätyskyvyttömyyttä joko virtsan tai ulosteen suhteen, mutta huomioitava on se, että henkilö, jolla inkontinenssin takia on asennettu virtsakateetri, esimerkiksi hänellä on toistuvia virtsateinfektioita tai se iho on rikki, niin sitä ei lasketa silloin tähän, vaan se lasketaan siihen, että on virtsakatetri. Ja täältä nyt sitten esimerkkinä me löydetään tuolta 7 ja 8 kahdeksikkojen sarakkeista ne henkilöt, joista sitten lähdetään täyttämään sitä asukkaan lomakkeen tietoja. Ja tässä meidän esimerkkeissä nyt on kovin paljon rasteja täällä just sen takia, että me ollaan haluttu teille, tai oikeastaan sehän ei ole meidän valinta, vaan tämä on eurooppalainen yhteinen koulutusmateriaali, joka on yhdessä rakennettu, joten sen takia, että kaikki saa saman tiedon. Niin aikaisemmissa tutkimuksissa se on ollut noin 10-20% asukkaista on ne, jotka täyttää jompaa kumpaa näistä. Et todellakaan ei ole tulossa kaikista asukkaista. Et jos ajatellaan, että yli 17 000 asukasta koko Euroopan tasolla oli 2013 haltti kakkosessa, niin ei ole tulossa 17 000 lomaketta Euroopan laajuisesti. Sitä osastolistan alaosaa voidaan käyttää lukujen kirjaamiseen, jotka sitten on helppo laskea tietyt x:t, että mikä se lukumäärä on, ja sen jälkeen siirtää ne siihen viimeiselle sivulle, siihen yhteenvetolomakkeeseen. Ja se, mikä tässä on, ei pelkästään meidän toivomus, vaan Euroopan tautikeskuksen on se, että toimintayksikössä se voi olla sitten siellä kyseisessä yksikössä tai sitten yhdyshenkilön, sairaanhoitopiirin yhdyshenkilön luona säilytettäisiin näitä osastolistoja ja näitä dokumentteja joulukuuhun 2018. Eli tämä eurooppalainen tutkimusaika on 2017-2018. Eli kunnes koko tutkimus on ohi, niin näitä lomakkeita säilytetään, koska seuraavana vuonna, kun Euroopan tautikeskus tekee näitä tulosanalyysejä, niin voi olla, että heille herää jotain kysymyksiä, niin voidaan joutua vielä palaamaan joihinkin asioihin, esimerkiksi infektioiden lukumäärään, että se on kirjattu oikein, ettei tule vääriä esiintyvyyslukuja. Ja tässä sitten, koska kerran me annettiin tätä lomaketta teille niin kuin työkaluksi, niin täältä pystyy siirtämään nämä toimintayksikön lomakkeeseen suoraan, jolloin se auttaa teitä siinä, että keräämään niitä tietoja. Ja sen lisäksi sitten pääsee tekemään näitä asukkaan lomakkeita. Ja kuten Saija aikaisemmin toi esille, nämä asukkaan lomakkeet täytetään ainoastaan, mikäli hänellä on antibioottihoito meneillään, tai ja hoitoon liittyvä kriteerit, hoitoon liittyvän infektio, joka täyttää nämä kriteerit, ja se menee sen erillisen lomakkeen mukaisesti, mitä lähdetään tutkimaan. Tämä asukkaan tunnus, mikä siellä osastolistassa oli, kirjataan tänne lomakkeeseen. Se ei ole mitenkään semmoinen, että me pystytään tunnistamaan se henkilö, vaan se lähinnä tarkoitettu siihen, että jos tulee jotain kysymyksiä, niin me tiedetään kenestä, mistä tapauksesta on kyse, että pystytään jäljittämään ne ja pystytään tekemään ne muutokset. Mutta sen perusteella ei voida välttämättä tehdä mitään ratkaisuja sen osalta, että tiedetään, että se on just Maija Meikäläinen juuri täältä osastolta. Ja asukkaan lomakkeeseen alkuosaan tulee nämä tiedot, mitkä löytyy myös sieltä osastolistasta, eli sitäkin voidaan käyttää apuna tätä lomaketta täyttäessä. Se, mikä on oleellista ja tärkeää tästä asukkaan lomakkeesta, on se, että heistä täytetään vain yksi näistä osioista, eli hänellä on joko antibiootti, jolloin täytetään sen lomakkeen A-osa, tai hänellä on varmistettu tai todennäköinen hoitoon liittyvä infektio, jolloin täytetään B-osa, tai jos hänellä on ne molemmat, jolloin täytetään molemmat osat.
Asukkaan lomakkeesta sitten antibiootit täytetään sen mukaan, mitä sinne tarvitaan. Tikkukirjaimin kirjoitetaan antibiootin nimi. Nämä, miten sinne tallennusohjelman ja tiedot syötetään, käydään seuraavalla viikolla enemmän läpi ja tarkemmin läpi, että opastetaan sitä. Mutta lomaketta, paperilomaketta täytettäessä valitaan se oikea vaihtoehto. Ja muistetaan tässä, että antibiootit, jotka otetaan mukaan, niin ei kuulu nämä viruslääkkeet. Ja teille on myös tehtynä tämmöinen mikrobilääkelista, mihin ollaan tehty erilaisia jaotteluja niin lääkeryhmän, lääkeaineen kuin kauppanimen mukaan, jolla nämä toimintayksiköt pystyy mahdollisesti helpommin löytämään niitä antibiootteja, mitä siellä mahdollisesti asukkaalla on käytössä. Tämä viimeinen osa tästä on tämä päättymispäivä tai hoidon tarpeen uudelleenarviointi, niin siinä oleellista on tärkeää tietää se, että onko siellä joku kirjattuna. Eli se, että kirjattuna tiedossa on se. Profylaksia ja sairauden hoito on se, että profylaksia on määrätty ehkäisemään infektiota ja silloin ei välttämättä hänellä ole niitä infektiooireita, sillä antibiootin määräämishetkellä, mutta sitten taas sairauden hoito on selkeästi johonkin oireisiin tai sairauteen liittyvä hoito. Tämä B-osa, missä puhutaan näistä hoitoon liittyvästä infektioista, käydään myöskin tarkemmin läpi tätä siinä vaiheessa, kun emme käy näitä tapausharjoitteita lävitse. Mutta nämä on hyvä tarkistaa sieltä kriteeristöstä, että ne täsmää. Koska mikäli ei täsmää niitä kriteerejä ja tapausmääritelmiä, niin silloin niitä ei myöskään tänne tarvitse kirjata. Avuksi on tämä mikrobinimet ja koodilista, missä löytyy tämä koodi, lyhennyskoodi, mitä voidaan käyttää siellä, mahtuu helpommin siihen riviin. Ja tästä yhteenvedosta huomioitava on se, että näissä värillisissä versioissa nämä kaikki punaiset ovat näitä erityisiä, joista näitä herkkyystietoja halutaan kerätä. Muista ei herkkyystietoja tarvitse kerätä, ja siinä onneksi lomakkeen heti alussa löytyy tämä yhteenveto, ja sen vertaa nyt vähän paljastaakseen helpotusta tulevaan, niin siinä vaiheessa, kun ne syötetään sinne tallennusohjelmaan, niin se antaa automaattisesti sen. Eli jos siellä on valittuna Esteria coli, E. coli, niin se antaa suoraan vaihtoehdot ainoastaan tästä kolmannen polven kefalosporineille tai karpapenemeille, eli te ette pysty tekemään mitään ylimääräistä sinne hyvässä ja huonossa. No niin. Ennen kuin mennään kahville, mielelläni vastaisin kysymyksiin. No ja me voidaan tosiaan, Santtu, niin tosiaan jatkaa keskustelua tosiaan kahvin jälkeen. Mä olisin ihan yhden pienen lisän tuohon sanonut, kun sä sanoit, että se oli se suunniteltu se hoidon kesto, niin sehän nyt tarkoittaa sitä tosiaan, että määrätään joku antibiootti 5 päiväksi vai viikoksi, tai sitten tosiaan niin kuin tehdään uudelleen arviointi, että vaan onko se auttanut tai miten jatketaan, että on joku suunnitelma siitä, että se ei mene niin kuin tavallaan sen lopettamisesta tai uudelleen arvioinnista siellä papereissa, että se tulee edellyttää sitä, että se on sinne kirjattu. Tuolla on kysymys. Vielä olisin siitä pyörätuoliasukkaasta ja sitten vuodeasukkaasta, että siis oliko niin, että pyörätuoliasukas on sellainen, joka siirtyy omin jaloin pyörätuoliin? Tai autettuna, mutta ideana siinä on se, että hän pystyy itsenäisesti istumaan. Eli vuodepotilashan on semmoinen, että hän ei niin kuin, esimerkiksi jos hän istuisi siinä sängyn reunalla, niin hän ei pysyisi siinä pystyssä, jollei häntä avustettaisi siinä. Ja harvemmin vuodepotilas nyt edes silleen nostetaankaan istumaan. Tämä on nyt tosiaan, niin kuin sanottu, mulla ihan sama tuli, ihan meidän oma äitini tuli mieleen tuolla hoitopaikassa, että aina silloin tällöin pyörätuoliin viedään istumaan ja sen ruokahuoleen puoleen, mutta pääasiassa vuoteessa, niin kyllä mä hänet kuitenkin luokittelen vuodepotilaaksi, kun hän sitten sillä pyörätuolilla pystyy niin kuin varsinaisesti liikkumaan. Niin. Mm. Outi, täältä tuli yksi kysymys kanssa tai kommentti. Anteeksi. Nämä on vähän tämmöisiä. Sulla taisi olla siinä vihreä. Niin, tai sanottu, että vuodepotilas kyllä nostetaan geriatrisen tuoliin Liina Nosturilla esimerkiksi. Kyllä. Että silloin hän on tavallaan pyörätuolissa.
vaikka ei hän pysty itse siinä sängyn reunalla, mutta hänet nostetaan päivittäin istumaan. On, mutta tässäkin sitten taas se, mikä ero on se, että hän ei sitten taas itse rullaa sitä pyörätuolia eteenpäin, eli hän ei liiku sillä pyörätuolilla, vaan siellä on joku sitten ohjaamassa tai työntämässä, että tällä haetaan sitä hoidon raskautta, eli että onko itse liikkuva, miten paljon sitä apua tarvitsee, kunnes sitten se vuodepotilashan tarvii siinä vähintään kaksi avustajaa koko ajan. Varmasti tässä on just näitä vähän rajatapauksia varmaan tulee olemaan väistämättä, mutta niin kuin sanottu, niin varmaan tämän, just nimenomaan tämän, että kuinka paljon tarvitsee apua siihen siirtämiseen, että kyllähän todella niin kuin sanottu, niin vuodepotilaita saatetaan tosiaan niin kuin sanottu, niin nostaa tosiaan pyöräkooliin. Niin kuin joiskin tunneeksi per päiväkin periaatteessa, mutta että en mä kyllä sitten välttämättä ehkä tämmöistä potilasta pyörätuolipotilaaksi niin kuin luokittelisi, vaan se on vuodepotilas, eikö niin? Eikö niin, että se on se, niin kuin se ehkä se viesti nyt tässä. Ja mikäli teillä tulee toimintayksiköissä näitä rajatapauksia ja niihin liittyviä kysymyksiä, niin mielellään ottakaa meihin yhteyttä. Niin sitten ratkaistaan ne yhdessä samalla lailla. Kyllä. Juuri näin. Näitä tulee tässä matkan varrella ja sen takia tämä yhteistyötila on luotu, että ei ne täällä kaikki kysymykset varmaankaan herää. Että sinne vaan ja me sitten tosiaan yhdessä koitetaan niihin vastata ja sitten on kaikkien käytössä ne kysymykset ja vastaukset. Mennäänkö välillä paussille ja jatketaan keskustelua sitten, kun kello on ton verran? Joo, kiitokset.